No morjesta pöytää. Onhan se sillä, että 4 rengasta, rattikeppi ja polkimet. Mitäpä siitä muuta autolta tarvii? Eiks niin? Autonhan ainoa tarkoitus on kuljettaa asia paikasta A paikkaa B. Ja autothan on vaan kasa metalleja ja muoveja tietyllä tavalla aseteltuna. Ja mitä uudempi auto, niin sitä parempi. Eiks niin? Monellehan auto on pakollinen paha, joka on vaan pakko omistaa. Ja joillekin se on taas jopa riasa ja toisille munajatke. Ja joillekin se on sitten taas jotain ihan muuta. Monihan on kysynyt, miksi mä käytän aikaa, rahaa ja hermoja näihin vanhoihin romuihin. Ja miksi mä vaan ostaisin jotain uudempaa, luotettavampaa ja mukavampaa kulkinetta. Ja etenkin kun sellainenhan voi tulla halvemmaksi omistaa. Ja rehellisesti sanottuna mä en oo itekään ihan aina osannut vastata tähän. Mitä enemmän mä oon tätä asiaa miettinyt, niin sitä enemmän mä oon ymmärtänyt, että kyse ei ole pelkästään liikkumisesta paikasta A paikkaan B, vaan se on jotain ihan muuta. Se on vapautta ja itsensä ilmaisua. Ja totta kai hurjimista. Vähän vaan. Tässä videossa mä sitten käyn läpi näitä syitä, miksi autot... Tässä videossa käyn läpi syitä, miksi vanhat autot merkitsevät minulle niin paljon. Ja mä oon jakanut tämän videon eri osioihin, että mä pysyn itse jollakin tasolla kärryillä näistä jorinoista. Osa 1. Vanhoissa romuissa on jotain taianomaista. Tätähän on niinku vaikea selittää ihmiselle, joka ei harrasta autoja. Vanhoissa romuissa on jotain vähän erityistä. Tai sellaista, mitä näistä uusista pökäleistä ei ainakaan löydy. Tai mä en oo ainakaan löytänyt. Ja se on persoonallisuutta. Jokainen kolahus, ääni, tärinä ja minusta kertoo jotain auton historiasta tai vioista. Pitäisikö korjata ne viat? Jokaisella vanhalla pökäleellä tuntuu olevan oma luonne. Ne ei ole ehkä täydellisiä, mutta ehkä just siksi mä niistä tykkäänkin. Kun mä ajan jotain vanhaa autoa, mä tunnen olevani enemmän elossa. Mä tunnen niinku sen tien, moottorin ja vaihteiston ihan eri tavalla kuin monessa uudemmassa laitteessa. Kaikki tuntuu jotenkin vähän ehkä jopa aidommalta. Ehkä kyse on myös vapauden tunteesta. Se on mahtava fiilis, kun mä ajan jotain autoa, joka on rakennettu aikana, jolloin kaikkea ei ole suunniteltu mahdollisimman tehokkaaksi, käytännölliseksi ja steriiliksi. Autossa oli enemmän omia ratkaisuja ja enemmän tällaista rohkeutta. Ne vanhat romuthan ei ehkä ollut ihan täydellisiä, mutta ne oli ainakin mielenkiintoisia. Jokaisellahan on ihan oma sweet spotti sen suhteen, minkä vuosikymmenen autoista tykkää. Ei näistä muuten voisi tehdä ihan oman videon. Joku, miten autot on muuttunut vuosien saatossa. Hui jumma, vittu mitä hyvä idea. No niin, takas asiaa. Osa 2. Autojen muuttuminen. Maailma muuttuu ja niin muuttuu muuten autotkin siinä mukana. Nykyään autot on teknisesti uskomattoman kehittyneitä. Ne on turvallisempia, taloudellisempia ja monella tavalla parempia kuin koskaan ennen. Tämä kuulosti ihan siltä, kun mua ottaisi aseella. Etenkin sähkövatkaimet on kehittynyt ihan älyttömästi lyhyessä ajassa. Ja ihan oikeasti on aika myöntää, että nämä teidän mikroaaltouunit alkaa olla aika hyviä ihmisen liikuttimia. Mitään muuta ne ei ikinä tule olemaan. Ja no ikuisena bensalenkorinahan tää nyt itse vähän jopa surettaa, mutta ei maha mitään. Kehitys kehittyy sitä rataa. Ja onhan se vielä toistaiseksi ainakin jokaisen oma valinta millä ajaa. Samallahan nyt kun nämä autot on kehittynyt, niin ne on myös muuttunut aika monimutkaisiksi. Monissa uusissa autoissa yksinkertainenkin huolto voi vaatia ihan helvetisti kaikenlaisia diagnostiikkalaitteita, erikoistyökaluja ja valmistajan ohjelmistoja. Ja harrastajan mahdollisuudet tehdä asioita itse on pienentynyt vaan vuosi vuodelta. Ja mulle autoharrastuksessa just parhaita asioita onkin just se, että pääsee itse tekemään ja oppimaan erilaisia asioita. Kun joku vanha auto hajoaa, niin se voi useimmiten korjata omassa tallissa tai tienposkessa vaikka perustyökaluilla ja kärsivällisyydellä. Ja samalla sitten oppii jotain uutta. Paitsi just tietenkin kyseessä on joku vanha vika. Uudemmissa autoissahan tuntuu välillä vähän siltä, että omistaja on muuttunut enemmänkin käyttäjäksi. Sitten jos puhutaan näistä 2020-luvun pökeleistä, niin minkä ihmeen takia näissä laitteissa pitää maksaa jotain tilausmaksuja, penkin lämmittimistä, ilmastoinneista ja jostain muusta ominaisuudesta, joka on muutenkin on rakennettu siihen autoon tehtaalta lähtien. Piratismille olisi muuten varmaan tarvetta tällä osa-alueella. Ja niin kuin ostat auto, mutta sä et kuitenkaan omista ihan kaikkea siitä. Sen näissä vanhoissa autoissa omistaja on edelleen omistaja, paitsi jos se on pankin auto. Osa 3. Rakentamisen ilo. Yksi suurimmista syistä, miksi mä pidän näistä vanhoista romuista, on just se mahdollisuus tehdä niistä oman näköisiä. Ja totta kaihan mitä tahansa autoa voi siis tuunata ja virittää, mutta vanhemmissa autoissa se on useasti huomattavasti helpompaa ja tietenkin halvempaa. Ja osiakin löytyy enemmän ja tieto on helpommin saatavilla ja
monet muut harrastajat. Vitu pussit. Monet muut harrastajat on jo kokeillut erilaisia älyväläyksiä aikaisemmin. Ja on se jotenkin pysäyttävä fiilis, kun sä etit netistä tietoa jostain tulevasta räpellyksestä, minkä sä aiot tehdä, ja sitten löytää jonkun ikivanhan foorumilangan vuodet 2010, missä joku kyselee tismalleen samasta asiasta. Mä pidän siitä, että mä voin rakentaa auton pala palalta just sellaiseksi, kun mä itse haluan. Olipa sitten kyse alustasta, vanteista, moottorista, ahtimista, kampikammion kattovaloista, niin itse tehdyssä kötöstyksessä niissä on jotain. Se on hauskaa. Se tuntuu sitten, se projekti tuntuu vähän niinku omalta enemmän. Ja ainakin tällä hetkellä myös muutoskatsastukset ja erilaiset rakennelmat on usein helpompi toteuttaa vanhempiin autoihin kuin moni uusi lötköttimiä. Osa 4. Autokulttuuri. Yksi syy, minkä takia autoharrastus on mulle myös tärkeä, on se kulttuurisin ympärillä. Vaikka autot onkin se asia, joka meitä yhdistää, niin loppujen lopuksi harrastus ei ole pelkästään autoja. Se on myös ihmisiä. Ja vaikka mä kartankin ihmisiä hyvin kaukaa yleensä, niin nyt on välillä hauska jutella jonkun ihmisen kanssa jostain autoharrastukseen liittyvästä jutusta. Ja on aika hauska ilmiö, miten täysin tuntemattoman ihmisen kanssa voi jutella tunnin jos toisenkin jostain vanhasta pirssistä, vaikka muuten ei olisikaan mitään yhteistä. Ja autokulttuurihan kuuluu myös se, että jokainen rakentaa just omalla tavallaan. Joku ehkä haluaa museokuntoisen klassikon, joku rakentaa ratapäiväautoa, joku madaltaa auton tonttiin asti ja toinen sitten rakentaa ihan täysin älyvapaan raketin. Se on vitun siistiä. Ja mun mielestä autoharrastuksen hienous on just siinä, että jokainen voi tehdä autosta just sellaisen kuin itse haluaa. Paitsi jos poliisi tulee ja sanoo so. Osa 5. Pidetään nämä vanhat romut liikenteessä. Lopultahan kyse ei ole pelkästään autoista. Kyse on myös historian säilyttämisestä. Jokainen vanha auto, joka pysyy liikenteessä, kertoo jotain omasta aikakaudestaan. Kertoo siitä, millaisia autoja ihmiset ajoi, millaisia ratkaisuja insinöörit kehitti ja millainen autokulttuuri silloin oli. Monihan näkee vanhana auton vaan vanhana autona. Mä itse näen siinä ainakin jonkinlaisen tarinan jopa. Mä näen kaikkien ihmisten kädenjäljen, jotka sitä on rakentanut, huoltanut, omistanut ja ajanut vuosien aikana. Siksi mä haluan pitää nämä vanhat romut liikenteessä ja toimintakunnossa niin kauan kuin vaan mahdollista. Koska kun yksi vanha auto katoo lopullisesti paalin syövereihin, niin se mukana katoo aina pieni pala historiaa. Ja ehkä just siksi tämä autoharrastus on mulle niin tärkeä asia. Se ei pelkästään harrastus. Tapa oppii uutta, rakentaa omilla käsillä. Tietenkin pitää pieni pala historiaa ja kulttuuria elossa. Ja niin kauan kun noita vanhoja romuja löytyy, niin mä luultavasti jatkan niiden kanssa räpältämistä. Mä nyt ihan totaalisesti hajoan näihin romuihin. Mut joo, ei mulla muuta. Heissuli vei vaan. Älä vielä korkata, tässä on yksi vielä mennyt klippi sulle. Etenkin sähkömatkaimet on kehittynyt älyttömästi lyhyessä ajassa. Ei mä voi.